Vaimot. Aina ne keskeyttää. No. Ei se mitään, jatketaan. Taitatko pyykkiä? No laitan pyykkiä. Sinne meni pyykit. Jahas. Saatiin tämä hyperi. Eli toisin sanoen vähän niinku Mario tähti. Voittamattomuus. Käydään hakee tuo tuolta. Ahaa, että mä oon mulle mitään. Mä nyt vaan tulin ja nappasin sen tosta nenä edestä. Näin. Tämä taso oli tässä. Ykköseen. Ei. Vielä surkeen kuin edellisellä kerralla. Ei se mitään. Näillä mennään. Sitten. Onkin ensimmäisen pomotaistelun aika. Se on aina kun on tää DDDn pärstä tuossa, niin se tarkoittaa sitä, että siellä on pomotaistelu edessä. Katsotaas, mitä meillä on vastassa. Ja kuumottava boss battle team. Meillä on vastassa puu! Sinä et muuta vie noita. Minä en mitään puita halaile, minä annan turpaa! Poskat me mitään puita halataan, nyt alkoi vesisota. Ja legendaarinen kirpitanssi, voiton tanssi. Wuhu, jee! Jetskisaari. Oliks täällä mitään? Ei ollu. Mitäs tää maa pitää sisällään? Palmupuita. Mitäs täällä on? Niin tässä on energiaa, jos olisi ollut heikolle. Tuosta oltais saatu sateenvarjo, mutta ei me sillä mitään tehdä. Ai niin, olis se noita vasta auttanut. Pitäisikö mennä takaisin hakeessa? Se vois olla ihan hyvä idea. No niin, katsotaanpa. Aha, ei auttanutkaan. Ei oikein nyt tää videopelilogiikka pelaa. Vai kannattaa jättää rauhaa, jos ei ole mitään erikoisvoimaa. Kiitos myökasta. Oi. Siitä saat. Kylläpä nyt menee heikosti. Ei. No. Ai niin, tuosta saa aika kivan erikoisvoiman. Eipäs käytä sitä vielä. Let's get crazy! Tommonen. Varmaan vaan, että se on tollanen, mitä käytetään vaan kerran. Sitten otettiin tommonen tornado-voima. Se maa ei ehkä mennyt ihan putkeen, mut hei! Luodotukseksi päästiin ykkös. Päästiin korkeammalle, joten saatiin siitä sitten lisäelämä. Ei siis mitään hätää. Mitäs täällä on? Seuraava bonuspeli. Egg Catcher. Okei. Eli munan syöntiin. Pommeja pitää välttää. Tuo oli muistaakseni aika vaikee. Nom nom. Om nom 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 nom. Kirpi haluaa munaa. Oho. No meni se aika hyvin. Yllättävän hyvin. Yli puolet kuitenkin. Tuolla vasemmalla näkönä.
montako munaa sai syötyä. Harmi, ettei tota voi kokeilla uudestaan, että... Kerroko mokoo, niin se on sorono. Let's go ape shit. Okei. Mä en tornadolla saanut tota puhattu. Piti sitten tehdä noin. Warpstariin. Mihin se meidät vie? Pyramideilla ainakin näyttää sieltä, tai jollekin dyyneille. Ja nyt sitten ollaan jossain aavikolla. Toi ihan tyhmä toi tornado. Mielelläni ottaisin tuosta tuon miekan. Vaikka ei sillä ole hyvin käynytkään, mutta... Tää wheel on kiva. Vähän niinku tulipallo, mutta myös pikkusen parempi. Koska se on pitempi kestoinen. Ja se silti tappaa kaikki eteen päätyvät. Se matka tyssää ainoastaan seinään. Ja taas ykköseen. Wuhuu! Vielä aika helposti. Tässä kun näitä lisäreitä keräilee, niin ei meillä ole mitään hätää. Ja pitäisi ihan ehti loppua nuo lisäelämät. Keräs hake tuota... Grain Feveristä vähän lisää. Toivottavasti tää nyt onnistuu. Ei perkele. Ei. No, kokeillaan uudesta. No niin, kohdalle. Siitä nappaat sen. No niin, nyt pitäisi olla aika hyvä ote. Jee. Kaksi lisäriä saatiin. Ihan hyvä saalis. Jee. Mukava tommonen melodia, mikä miellyttää korvaa. Tietää, että ei mitään hätää. Brym! Se ei sano brym brym. Ai niin, mä varmaan tarvii ton miekan tuosta. Se mä haluun tuonne päästä. Kiitos! Mitä helvetti? Eiks tuo mukaan... Voi jumalauta. No ei sitten. En rupee pelleille sen kummemmin. No niin, onhan tää miekka näköjään poikkaus sitten, että jota voi käyttää myös veden alla. Tähän tuonkin duuni hyödyttää tuolla ton piikkipallon. Kuka on oikeesti niin tyhmä, että menee törmää siihen, jos se on tuolla ihan nurkassa, mistä ei edes mennä. Tästä pitäisi päästä aika hyvin. Okei, oli tosta miekasta kuitenkin sitten jotain hyötyä. Kyllä oli. Okei, mun ei varmaan kannata mennä tuonne. Siitä sait.
noin miekostani luovun, joka vielä tässä vaiheessa. Jahas. Resisbossi hyökkäs kimppuun. Oho. Et osunutkaan. Ui saatana. Okei. Okay. Tämä miekka olisi siis aika hyödyt. Taas se pois. Musta tuntuu, että se on vaan tiellä tässä taistelussa. Au. Okei. Okay. Ollaan aika heikolla. Get in my belly. No niin, lisää. Väliloppari. Okei, tonne pitäis päästä. Puh. No ainakin vähän parempi tilanne nyt. Pikkusen helpotti tuo. Olisiko lisäri? Ei! Piti sitten